Totta kai tyytyväisiä tähän, hän on muutena kuin aivan loistava käpykauden. Kyllä, kyllä. Ketsuppi pullosta joku kommentti tähän väliin. Sitten Lauri Saari, Popovic. Popovic pääsee laukamaan vuorosta ja livahtaa tuolta. Se käy tosiaan maalissa. Katoin itsekin, että pomppasiko se maalin ulkopuolelta, mutta tosiaan Popovicin laukaus menee, kun meneekin helpon näköisesti. Nyt on pakko sanoa, että Ervinen päästää nyt aika löysän laukauksen tuonne alanurkkaan. Popovic pääsee kivin siitä, kyllä hän pelataan vapaaksi ja pääsee käyntymään rauhassa ampumaan. Puolustuksen piikkiin tätä laittaisin myös sieltä osin, mutta kyllä Viljanen päästää sen luvattoman helposti käsiä sen välistä. Tuusberg pääsee tosiaan nostamaan tuosta aivan maalin edestä, nostosuuntautui kuitenkin aika selvästikin. Tuli Auvisen maali. Tuusberg on niin kyllä tosi energisesti pelannut, että tulee tuota oikein pakin paikalta, että juoksuvoimaa mieheltä löytyy, kun nyt on vähän härmän puolustus auki. Kalatsev. Oli. Saari, Lauri Saari. Ja nyt on paikka sitten laittaa Popovicille uusi rysä, ja niinhän myös laittaa. Nyt pääsee Popovic laittamaan tyhjiin, ja nyt se on varmaankin varmemmin maalissa. Sasa Popovic tekee pari minuutin sisään kaksi maalia, ja United johtaa 2-0. Loistava esityö Lauri Saarelta ja myös Nikos Kalatsevilta, mutta täytyy sanoa, niin kuin sanoit tuossa pari sekuntia ennen kuin maali syntyy, että nyt on härmän puolustus tuulia, jolla niin joo, ja se on... huomaa, että puhun asiantuntijan kanssa tässä. Rahkola saa pidettyä pallon Tammulla ja itsensä pystyssä sitten Lauri Saario pallossa. Saari pääsee nyt jälleen etenemään hyvännäköisesti kohti boksia. Nyt Saari on vetopaikassa, Saari tykittää ylänurkkaa ja täyttely on ohi, kun sitä on pelattu 20 minuuttia. Lauri Saari laittaa varmasti ylänurkkaan. United johtaa riemukkaasti ja vapauttavasti jo 3-0. Härmää vastaan täällä Pyynikillä. Ja sanotaan vielä näillä lukemilla, United siirtyy toistaiseksi ja tällä hetkellä kolmosen kärkeen. Alaspäin sitten Kalatseville. Kalatsevi sitten Riku Orakselle. Oikealta nousee jo Werneri Uimonen. Uimosen pallo löytää Popovicin ja Popovic pääsee jälleen puskemaan hyvännäköisesti. Tällä kertaa suuntautuu kuitenkin etunurkasta ohjaa. Ja pallo viedään pikakuulle, koska siinä oli toppari torjuu kädellään sen pusku. Niin tosiaan on. Eli taitaa olla numero 24 Aleksi Topinoja, joka sieltä kyllä on, joka siellä sen kortin ottaa ja tämän käsivirheen tekee. Ja näin Nikos Kalatsevilla saman tien pallo pilkulla ja mahdollisuus laittaa peli 4-0 jo tässä heti 22 peliminuutin kohdalla. Ja Kalatsev laittaa pallon maaliin! Nikos Kalatsev tekee kauden 6. maalinsa kolmosessa. Tampere United johtaa ensimmäisen puolen ja puolivälissä 4-0. Tasaisen vauhdin taulukolla tämä mikä päättyy 16-0. Joo, ei. Tasaisen vauhdin taulukko ei varmaan ikinä pitänyt paikkaa. Ei, se on semmoinen kesto vitsi tietenkin. Mutta pitää tästäkin muistaa se, että tossa oli aivan huikea keskitys kentän pisimmälle pelaajalle, joka oli todella korkeilla. Et ei nää niinku ole sattuman kaupalle tullut nää tilanteet. Uimonen Riikoselle. Riikonen. Kalatsevilla nyt tilaa edetä. Riikonen tulisi oikealla joo. Riikonen saakin pallon. Riikonen ja löytää Sasa Popovicin ja siinä on sitten Popovicin hattutemppu valmis. 5-0. Loistavaa hyökkäys jälleen. Kalatsev saa tilaa tuossa keskellä. Katsoi kaikessa rauhassa, huomaa Riikosen taustanousun. Riikonen jatkaa upeasti takatolpalla odottavalle Popovicille, joka lakasee pallon maan edestä sisään. Loistava kombinaatio, loistava hyökkäys. 5-0, erinomaista futista tällä hetkellä Tampereen Unitedilta.